Petteri! Petteri! Onks homma hallussa? Ei oo. Taas. Kiinni tässä. Mitä? Taas kiinni tässä. Tää on kiinni. Mikä on kiinni? No vittu, mulla on kaikki kiinni. Onko sulla toi työmaa hallussa nyt? Oo. Tuu vaan tänne päin. Minne päin? Tänne päin. I like. Mä oon jumissa. Oot jumissa? Mä oon jumissa. Ootko saanut pello? Sulla on jalka jumissa siellä. Eikö se nouse sitä tonne keski? No ei oo. No jeesa. No niin. Kavereita. Jää vähän jumi. Siihen jumiin oli jalka osasta yli. Ei ollut pahasti jumissa, mä jeesus.